No niin, tervehdys taas. Tässä vaan yksi hienoimpia kivikasvoja, mitä olen löytänyt ja nähnyt. On kyllä aika upea on. Elikkä hahmottako kaikki? Jos ei joku hahmota, niin tässä on elikkä siinä on miehen kasvot, on vähän niin kuin sivuprofiili näin päin, ja sitten silmät on kiinni. Silmät on tuossa. Kulmakarvat, nenää. Sitten on suuta tuolla. Ja tuossa on semmoiset viikset, semmoiset ohuet viikset. On aika hieno on kyllä.